tai tulilta. Muikku kiusaus. On ollut nyt 6 tuntia haudutusperässä. Ajastin sammu tuossa 1,5 tuntia sitten. Ja nyt maistellaan. Tätä ei nyt mitenkään voi kallistaa sinne kameran suuntaan. Mutta juuri sillä tavalla niin kuin ajattelinkin, että ei tehdä ihan mössöä soseetta, vaan tällaista, jossa on vähän purutuntumaa. Hyvältä näyttää, kalat on tuolla. Tästä kun aletaan, onko siinä hyvä? Laitetaan tuohon. Tuossa on maistelulautasen paikka. Niin tässä näkyy ihan... Nää ei ihan ole sellaista mössöä, vaan aika kovaan tuntuisia vielä, mutta uskon, että ne on juuri sellaisia halutunlaisia. Niin maistan ensin tuota kalaa tuosta pikkasen. Kyllä. Kala on sillä lailla läpikypsä, että se on hajonnut tänne pohjalle. Sitten maistellaan tuosta porkkana. Hyvin haarukka uppoaa siihen, että ei hajoa kuitenkaan. Sekin on juuri sopiva. Sitten jotain vaaleampaa juuresta. Kyllä. Ihan tuntuu. Tuossa on tuota kaalta. Kaalta ja munikkua. Tosi hyvää. Vankka suositus kokeilusta. Ja toi on toi 6 tuntia juuri sopiva hauduttaa matalalla teholla. Ei tarvitse enempää.